hyvää viimeistä messuiltapäivää kaikille ja tervetuloa Anna Kontula. Kiitos. Miten on mennyt? No, tässä on ollut hässäkkää. Olin tässä välissä 2 päivää erotiikkamessuilla ja tulin sitten tänne. Mulla on työharjoittelu käynnissä ja olin siellä antamassa seksivalistusta ihmisille ja eipä ne erotiikkamessut näistä kirjamessuista nyt niin hirveästi poikkea. No niin, ilmeisesti sielläkin riitti ihmisiä. No, tänään keskustellaan muun muassa, tai ennen kaikkea tästä sun uutuuskirjasta, Kadonneen järjen metsästys. Sä oot tuottelias, tietokirjailija ja tietenkin aktiivinen politiikassa, Vasemmistoliiton pitkäaikainen kansanedustaja. Tämä on erittäin kiinnostava kokoelma. Tässä on 5 pitkää esseitä vähän eri aiheista, mutta tämä nyt oikeastaan, sulla on useitakin väitteitä ja toiveita nykyajasta, joka yksi on tämmöisen niin kuin klassisen retoriikan uudelleen käyttöönotto. Mistä tämmöinen ajatus sulla kumpuaa? Niin, meillähän ei voi olla olemassa demokratiaa, jos meillä ei ole ihmisillä kykyä perustella näkemyksiään sellaisella tavalla, että ne näkemykset voi muuttua ja kehittyä. Eli mä ajattelen, että niin kauan kuin me ei nojata johonkin perinteeseen tai yksinvaltiuteen tai johonkin muuhun sellaiseen systeemiin, tekoälyyn, joka ratkaisee asiat puolestamme, vaan uskotaan, että ihmisten pitäisi kyetä vaikuttaa omaan elämäänsä, niin silloin meillä pitää olla kyky esittää näkemyksiä ja perustella ne, jotta me voidaan synnyttää sellainen tila, jossa ihmiset keskustelevat asioista ja tekee johtopäätöksiä. Ja tässä ajassa mä olen huolissani siitä, että tunnepuhe, joka sinällään kyllä kuuluu siihen retoriikan piiriin, on saanut liian hallitsevan aseman suhteessa tällaiseen johdonmukaiseen argumentin rakentamiseen. Ja tavallaan kaikki tieteellinen tieto ja myös etiikka, eli kysymys siitä, mikä on oikein ja väärin, ja alisteiseksi siitä sille, mikä kenestäkin minäkin hetkenä joltakin tuntuu. Ja tunteiden varaanhan ei voi demokratiaa rakentaa, koska tunteet ei johda mihinkään semmoisiin johtopäätöksiin, jotka kyettäisi niin kuin keskustelemaan ja jakaan ja niin kuin kehittämään paremmiksi sen dialogin kautta. Sulla on erittäin pitkä kokemus tosiaan monet vuodet sekä siis paikallista kunnallispolitiikasta Tampereella ja nyt eduskunnassa. Onko tämä tilanne niin kuin sun mielestä pahentunut koko ajan ja jos on, niin mitkä on ne ilmeisimmät syyt sun mielestä? Kyllä se mun mielestä on selvästi pahentunut ja yksi seikka, mikä varmasti vaikuttaa, mihin on aika vähän kiinnitetty huomioon, on sukupolven vaihdos. Et meiltä on nyt viimeisen 10 vuoden aikaan lähtenyt viimeisetkin sellaiset poliitikot eläkkeelle tai hautausmaalle, jotka aikanaan oppi keskustelutaitoja niin 70-luvun puuhavuosina, jolloin väittelyä arvostettiin ja ihmiset oli ylpeitä siitä, että heillä oli mielipiteitä ja ihmiset myös kävi niin kuin tiukkoja väittelyitä niiden mielipideiden välillä. Niin kauan kuin tätä porukkaa oli edes joitakin yksilöitä siinä poliitikkojen seassa, niin se ikään kuin piti sitä tasoa vähän parempaan, piti sitä argumentin ihannetta siellä mukana. Mutta nyt se on jotenkin jäänyt. Ei siellä ole enää jäljellä kuin Ben Zyskowicz ja niin se polvi on niin kuin tavallaan pois. Toinen syy on tietysti tämä sosiaalinen media, joka tuottaa sitä, että asioihin pitäisi kyetä reagoimaan todella nopeasti. Ja silloin, jos asioihin on pakko reagoida nopeasti, niihin reagoidaan automaatiolla, eli yleensä joko tunteilla tai sitten esittämällä normin mukaisia tunteita. Se, että jonkun uuden yllättävän tilanteen edessä kykeniskin muodostamaan mietityn näkemyksen, joka yhdistelee tiedettyä asiaa siihen, mitä itse pidän oikeana ja vääränä. Se vie vähintään tunteja, joskus jopa päiviä aikaa, eikä meidän julkisuus enää anna tilaa tällaiselle keskustelulle.
Joo, sä puhut, tässä on mielenkiintoisia termejä ja käsitteitä tässä annan monessa kirjoituksessa, jossa puhut esimerkiksi affektiivisesta polarisaatiosta, joka, tai en tiedä, onko se nyt siihen sun keksimä, mutta kuitenkin tämä on yksi joka joka nyt liittyy juuri näin affektien niin kuin ylivaltaan, jos näin voi sanoa. Sitten sä puhut myös kiinnostavasti sosiaalipolitiikasta ja sosiaalityöstä, ja sun ajatus on suunnilleen se, että jos mä tässä nyt vähän parafraseerhan sitä, on että sosiaalityö on se politiikan kenttä, joka on niin kuin ydinalue, että siellä ikään kuin määritellään, minkälainen on kunnon kansalainen, jotain niin kuin tämän tyyppistä. Kerro vähän lisää siitä. Joo, sosiaalityöhän on niin kuin hirveän tärkeä tämmöisen meidän elämän normittamisen paikka, koska siellä asetetaan ne oletukset siitä, että milloin sä täytät sen niin kuin kunnollisuuden kriteerit, milloin sä oot niistä rajoilla ja milloin sä oot niin ulkona, että sä et kelpaa porukkaa lainkaan sitten. Ja sosiaalityössä on myös viranomaisvaltaa, jolla pystytään tuottamaan erilaisia toimia, joilla ihmiset pakotetaan niin niihin kulloinkin vallalla oleviin normeihin. Esimerkiksi 1800-luvulla, kun sosiaalityö alkoi kehittyä, niin puhtaus oli yksi semmoinen. Tehdä eettisesti kestävällä tavalla, ellei tunnista niitä omia vallan mekanismeja, joita kantaa mukanaan. Joo, tämä on mielenkiintoinen, ja mä pyydän sinua kertomaan lisää tästä, koska tämä on tietenkin tuntuu niin kuin tosi merkitykselliseltä niin kuin asialta, kun sitä lähemmin tarkastelee. Ja sä itsekin mainitsit jo, että sinulla on itse asiassa sosionomin opinnot hyvällä menolla, että sä itse olet nyt ikään kuin kädet savessa tutustut tähän alaan. Niin kerro vähän, minkälaisia oivalluksia tai yllätyksiä sä oot siellä mitä siellä on tullut eteen? Joo, mun on tarkoitus lopettaa kansanedustajana tämän kauden jälkeen, ja tarkoitus on tehdä mahdollisimman vähän töitä ja keskittyä kirjojen kirjoittamiseen, mutta jos ei kukaan suostu maksamaan yhtään mun kirjoistani, niin sit mä joudun ehkä käymään oikeissakin töissä, ja sitä varten opiskelen tätä sosionomin tutkintoa, että mulla sitten olisi joku oikea ammatti. Ja olen nyt 2/3 opinnoista tehnyt, ja mä olen hiukan yllättynyt siitä, kuinka vähän siellä keskustellaan köyhyydestä, kuinka vähän, siis mä en muista yhtään mainintaa meidän kurssimateriaaleissa vielä köyhyydestä tässä vaiheessa. Päihteet on erilliskurssi, jonka saa valita ne, jotka arvelee, että heidän kohdallaan sosiaalityössä jotenkin, niin päihteet saattaa tulla esiin, koska eihän se nyt Suomessa ole mitenkään keskeinen teema, päihteet. Ja aika suuri osa siitä niin kun ajasta käytetään erilaisten niin kun self-help tai niin light-terapia menetelmien opetteluun. Eli ajatellaan, että asiat järjestyy sillä lailla, että opetetaan ihmiset elämään paremmin, tuntemaan paremmin, keskustelemaan keskenään paremmin. Mikä tietysti monessa kohtaa saattaa olla ihan hyödyllistäkin, mutta kun aika iso osa niistä ongelmista, joihin sosiaalityössä törmätään, ne on rakenteellisia ongelmia, niin on aivan välttämätöntä, että sosiaalityössä tunnistettaisiin myös niitä rakenteita. Ei se auta, vaikka mä kuinka harrastaisin mindfulnessia, jos mulla ei ole rahaa ruokaan. Että kyllä ihmisen vaan pitää syödä tänäkin aikana, ettei ne perustarpeet sieltä mihinkään ole hävinnyt. Ja
se on surullista myös siksi, koska sosiaalityössä nähdään niin paljon sitä, niin kuin kerätään tietoa niin paljon siitä marginalisaatiosta ja ihmisten huonosta kohtelusta ja erilaisista ihmisoikeusloukkauksista meidän yhteiskunnassa, että jos sosiaalityön tekijöitä ei opeteta käyttämään tätä tietoa ja tunnistaa tätä tietoa, niin se ei missään vaiheessa välity myöskään muualle yhteiskuntaan, päätöksentekoon ja muuhun. Yksi semmoinen klassinen esimerkki tästä on New Yorkissa, kun vuokralaisten kortteleissa oli aivan liikaa väkeä suhteessa niihin surkeisiin asumisolosuhteisiin, missä ihmiset eli. Niin sen sijaan, että sinne oltaisiin alettu rakentaa uusia parempia asuntoja tai edes korjattu ne pahimmat viat, mitä siellä oli, niin sinne lähetettiin terapeutteja opettaa niitä ihmisiä sietää niitä surkeita asuinolojaan paremmin. Niin tätä mä tarkoitan siellä tämän ajan tendenssissä, että se niin kun, tunnepuhe ja se terapeuttien tapa hahmottaa ongelmia menee liian pitkälle. Joo, sä käytät semmoista termiä, joka en muista, olisi joku sosiologi, nyt sä voit ehkä muistat paremmin kuin terapiayhteiskunta, jossa, joka nimenomaan ikään kuin terapoi. Mä muistan, että sä oot maininnut myös semmoisen esimerkin, jossa värillinen tai ei-valkoinen kansalainen saa rasistisia kommentteja ja sitten hänelle sanotaan, niin kuin, että opetellaan nyt sitten sitä, että et hermostu ja näin päin pois, että ei niin kuin mietitä, että rasismi on ongelma, vaan täytyy niin kuin oppia jotenkin sitä sietämään. Jotain tämmöistä, muistatko sä? Joo. Siihen terapiakehikossa tapahtuvaan niin kuin maailman katsomiseen liittyy usein myös se, että se jättää ihmisen aika yksin. Että se ei mahdollista yhteen liittymistä joidenkin ongelmien ratkaisemiseksi sellaista niin kuin yhdessä toimimista, vaan se on yksilö, joka niin kuin, ongelma on se, että tämä yksilö oirehtii, kun yhteiskunta on sairas, eikä suinkaan se, että yhteiskunta on sairas. Ja sitten tavallaan tämä näkyy myös tässä, niin kuin, tässä mielenterveyskriisikeskustelussa, jossa ajatellaan, että me voidaan niin kuin, loputtomin korjata yhteiskunnan sairastuttamia ihmisiä ja palauttaa ne sinne samoihin oloihin, joissa ne on sairastunut ja olettaa, että sieltä tulee toisenlainen lopputulos seuraavalla kerralla. Ja eihän se tietenkään näin toimi, vaan pitää katsoa, mitkä on ne syyt, jotka tuottaa näitä asioita ja pyrkiä ratkaisemaan niitä. Mutta se terapiakansalainen on sellainen, jotta sä voit olla kunnon kansalainen, niin pitäisi käyttää kauhean paljon aikaa itsensä niin kuin vahtimiseen, että miten mä nyt voin ja keskustella läheisten kanssa ja sanoittaa omia tunteita ja käydä terapiassa tästä ja tuosta ja tuosta asiasta ja ostaa erilaista self-help-apukirjallisuutta. Ja niin kuin koko elämästä tulee sellainen projekti, jolla niin kuin yritetään pitää itsensä jotenkin koossa. Ja se on se tuottaa semmoista itsensä käpertyvää toimijuutta, että jotta täällä niin kuin olisi jotenkin niin kuin kelvollinen kansalainen, niin kauheasti paukkuja menee siihen niin kuin itsensä huolehtimiseen. Ja se ei rakenna yhteisöä, se rakentaa semmoista sirpalemaista yhteiskuntaa, jossa kukin sitten selviää, miten parhaiten selviää, ja aina välillä käydään sitten rahoittamassa terapiateollisuutta, jos ei selvitä. Joo, se annat aika lohduttoman kuvan tästä. Sun työpaikka tosiaan on eduskunta ja sä puhut aika paljon. Täällä on tämmöinen, kun kaataako ekokatastrofin parlamentarismin essee muun muassa, jossa sä puhut parlamentaarisen demokratian niin kuin uhista tai niin kuin, että pystyykö se niin kuin selättämään fossiilikapitalismin ja onko se ylipäätänsä se paikka tai se tapa, millä yhteistä tulevaisuutta rakennetaan. Oletko pessimisti tässä mielessä? Mä tarkastelen maailmaa yleensä pikemminkin niin, että historiassa nyt tapahtuu asioita ja joihinkin niihin ei voi vaikuttaa. Ja yksi historian lainalaisuus on, että kun yhteiskunnan tuotannossa tapahtuu suuria muutoksia, niin yleensä se tuottaa myös erilaisia hallinnon malleja. Ja nyt me eletään parlamentarismissa tai parlamentaarisesti johdetussa mallissa, joka on
teollisen yhteiskunnan hallinnan muoto. Se on luotu ratkaiseen ongelmaa työn ja pääoman välisen ristiriidan välillä. Eli se on luotu maailmaa, jossa koko ajan syntyy lisää arvoa ja sitten pitää ihmisten ratkaista, että kuka nämä massit saa. Eli tämä on se keskeinen konflikti, jonka ympärillä kaikki pyörii. No nyt ekokatastrofi on siirtänyt meidät äkkiä aivan toisenlaiseen maailmaan, jossa meidän pitäisikin ratkaista se kysymys, että mitenkä me ollaan tuottamatta niin paljon, että niin kun viedään ihmiskunnan elinehdot ja tietysti kaikkien muiden kielijöiden samalla. Tässä tilanteessa se parlamentarismi on osoittautunut melko kykenemättömäksi edes esittämään oikeita kysymyksiä, saati vastaan niihin. Eli se on tehoton järjestelmä. Mutta mä en ajattele, että tässä on kysymys selkeästi optimistista tai pessimismistä. Mä ajattelen, että nyt aika on aikaa kutakin ja nyt on tulossa jotain uutta tilalle. Ja se fokus pitää nyt kääntää siihen, että mitä sieltä on tulossa tilalle. Ja yrittää huolehtia siitä, että se on parempaa eikä huonompaa kuin se, mikä meillä on nyt tässä tällä hetkellä. Niin, tämä on mielenkiintoinen kysymys. Timo Miettinen, joka on varmasti teillekin tuttu asiantuntija ja itse asiassa niin kuin filosofikoulutukselta saa puhua tästä demokratian niin kuin uusista muodoista ja niin kuin ikään kuin siitä, että täytyy pystyä kuvittelemaan niitä vaihtoehtoisia tulla. Mutta se on tietysti aika suuri vaatimus. Se on suuri vaatimus ja tällä hetkellä mä itse luen ja seuraan paljon kirjallisuutta, tulevaisuuteen sijoittuvaa kaunokirjallisuutta sen takia, että mä ajattelen, että jotta ihminen voisi toimia jollakin tavalla, hänen pitää ensin pystyä kuvittelemaan, että tällainen toiminnan tapa on ylipäätään mahdollista. Ja kirjallisuus, ja nyt tarkoitan kirjallisuudella näitä paperikirjojen lisäksi niin kuin koko tätä fiktiivistä niin kuin tuotantoa, niin on se paikka, missä me voidaan niin kuin kehitellä niitä ajatuksia, joista sitten jotkut ehkä ovat jo niin kuin faktaa joku päivä. Mutta tavallaan me eletään tällä hetkellä aika vaihtoehdottomassa maailmassa. Tämän klassien sanonta, että on helpompi kuvitella maailman loppu kuin kapitalismin loppu. Ja se ei ole mikään itsestäänselvyys, että me eletään maailmassa, jossa ajatellaan, että on vain niin kuin yksi oikea tie. Esimerkiksi 100 vuotta sitten, niin elettiin ihan toisenlaista aikaa. Siellä oli teosofiat ja spiritismit ja kommunismit ja kansallissosialismit ja erilaiset niin kuin alasuuntaukset ja näiden kaikkien yhdistelmät. Oli avantgardismia ja dadaismia ja surrealismia. Ihmiset pystyivät ajattelemaan paljon erilaisia kehityssuuntia. Ja mä oletan ja toivon, että me ollaan siirtymässä kohti sellaista maailmaa, jossa ikään kuin avautuu muitakin kuin tämä yksi malli, joka nyt tällä hetkellä on viemässä meitä niin kuin alas kuilua. Tässä on yksi essee, joka on sitten vähän erityyppinen, mutta joka on tosi kiinnostava sekin, ja joka liittyy vähän eri asioihin, mutta sen nimi on Huonosti käyttäytyvät isoäidit. Ja siinä sä käsittelet Simone de Beauvoiria. Simone de Beauvoir, joka on ranskalainen viime vuosina elänyt filosofi, hyvinkin vaikutusvaltainen edelleen. Kerro, mikä on sun suhde Simone de Beauvoiriin? Miksi otit hänet yhdeksi aiheeksi näihin sun kirjoituksiin? No tietysti hän on klassikko, joka pitää niin kuin jokaisen itseään niin kuin itselleen intellektuellin viittaa tavoittelevan, niin tutustua ainakin Wikipedia-tasolla, jos ei muuten. Toki antanut aivan merkittävän panoksen feminismin kehitykselle, mutta myös laajemmin meidän ajattelun kehitykselle. Mutta se, mikä mua kiinnosti Beauvoirissa, on se, että hänen oma elämänsä oli niin monella tavalla epäsovinnainen, paitsi suhteessa oman aikansa konservatiiveihin, joita hän suututti kovasti, muun muassa sillä, että hän ei ollut naimisissa Sartren kanssa, vaan heillä oli tällainen avoin suhde, niin myös suhteessa nykypäivän feminismiin, johon nähden monet hänen elämänsä valinnat on kerta kaikkiaan niin kuin sellaisia, että hänet olisi känselöity ihan ensimmäiseksi. Hän muun muassa menetti opettajaoikeutensa sen takia, että häntä syytettiin suhteesta alaikäiseen oppilaaseensa, jonka hän oli vielä esitellyt Sartrellekin sitten. Ja hänellä oli jossain vaiheessa tämmöinen viikonpäiväjärjestelmä, että kaikki rakastajat ja rakastajattaret varmaan sai oman vuoronsa.
Ja nykyajan tämän päivän feminismissä käydään aika paljon sellaista keskustelua, tai se keskustelu, mitä käydään Beauvoirin ympärillä, ei oikein tiedä, mitenkä suhtautua tähän, kun se samaan aikaan on tämmöinen niin kuin ikoninen isoäitihahmo feminismille, ja sitten se on kuitenkin niin poliittisesti epäkorrekti. Ja musta se on hyvä esimerkki pohtia sitä, että mitä me odotamme meidän idoleilta. Millainen ihminen kelpaa idoliksi, että pitääkö idolin olla täydellinen myös niin kuin ajasta aikaan ja oman niin kuin aikansa ulkopuolella, vai kelpaako ihan niin kuin elävät ihmiset, kun siihen elävään ihmisyyteen kuuluu se epätäydellisyys samalla. Ja jotenkin mä koen, että meidän yhteiskunnassa käydään paljon sellaisia keskusteluja, joissa joku ihminen on jollakin lailla tehnyt virheen. Ja sitten niin kuin toi sosiaalisen median se kohuhyöky menee suoraan ja lujaa päin. Ja niin kuin revitään ihmisten koko elämä kappaleiksi, että pienempienkin hairahdusten takia voi mennä työt ja perheet ja asunnot ja kaikki. Ja kun ajatellaan sitä, että no, kenenkä meidän elämä kestäisi lähempää tarkastelua, ei mun ainakaan. Niin onko se epärealistinen se oletus, mitä me asetetaan toisillemme? Et eikö se nyt riitä, että ihminen koittaa parhaansa mukaan elää eettisesti kestävällä tavalla ja korjata virheensä silloin, kun niitä tulee tehtyä? Et kuinka paljon enemmän täytyy niin kuin kyetä antamaan, jotta kelpaa? Ja kun ne kriteerit asetetaan kovin korkealle, niin se jälleen tuottaa sellaista niin kuin paitsi semmoista aivan tarpeetonta ahdistusta, niin myös semmoista niin kuin demokratian vastaista ajattelua, että jotenkin niin kuin, että liikkeisiin esimerkiksi kelpaa vain toimintaan, jos on tietynlainen. Mikä se semmoinen demokratia on, jossa pitää olla täydellinen ennen kuin kelpaa mukaan tekee asioita? Ja mistä me löydetään se massaliike, jossa on vain täydellisiä ihmisiä? Että jos me uskotaan demokratiaan, niin meidän täytyy hyväksyä se, että ihmiset ovat aina keskeneräisiä. Niin, ja kuka päättää tosiaan, mikä se täydellisyys on. No niinpä. Nyt meidän aika loppuu, mutta kerron nyt vielä, tässä nimittäin on tämmöinen niin kuin, ikään kuin hieno kirjallinen harjoitelma vielä tässä viimeisenä esseenä, jossa sä tuot tätä retorista muotoa esille, mutta siinäpä käsitelläänkin, niin kuin tässä näkyy tässä kannessakin, sinun oikein käsittelet kissojen ulkoilutusta. Olet siis kissa-ihminen. No, mä olen kissa ja koira ja kaikki muut eläimet ihminen. Ja toi kissojen ulkoilutus on semmoinen teema, josta käydään tuolla sosiaalisessa mediassa aika tiukkoja keskusteluja. Ja siinä mua kiinnosti se, että siinä ei keskustella vaan siitä, miten kissoja pitäisi ulkoiluttaa vapaana, vaiko hihnassa, vaiko ei ollenkaan, vaan myös se, että ihmiset profiloidaan sen perusteella, mitenkä he ulkoiluttaa kissaansa. Et jos toisen tapa kissan ulkoiluttamiseen on erilainen kuin oma, niin se on huono ihminen, eikä välitä eläimestä. Ja jos taas niin kun se kuulutaan samaan leiriin, niin sitten ollaan niitä vastuullisia, kunnollisia ja edistyksellisiä. Ja kissojen ulkoilutus, monet teistä ei ehkä tiedä, on kansainvälisesti erittäin kuuma peruna. Siitä käydään keskustelua ympäri maailmaa. Se on kiinnostava sillä lailla, että siinä joutuu ristiriitaan tämmöinen ympäristöetiikka, joka katsoo niin kuin luontoa populaatiotasolla, koska kissat syö paljon lintuja muun muassa, jos ne pääsee vapaana liikkumaan. Ja toisaalta sitten eläinoikeusetiikka, joka taas lähtee siitä, että jokaisella eläimellä on itseisarvoja. Jos me tiedetään, että kissat saa mielenterveysongelmia, jos ei ne pääse ulos, niin silloin meidän pitäisi ottaa se huomioon kissojen kohtelussa. Et se on niinku ikään kuin ratkaisematon ongelma, ja sen takia se oli musta niin kiinnostava. Et ei voi niinku valita sillä, että mä olen hyvä ihminen ja mä valitsen vain tämän puolen, jos asiaan perehtyy kunnolla. Ja mä todella perehdyin kunnolla. Mä luin kaiken tutkimuksen, mikä siitä löytyy, ja teen sitten lopuksi ehdotuksen. Kyllä, kyllä. Se on todella kiinnostava esse. Kiitos Anna Kontula. Kiitos hyvä yleisö. Anna Sinera, ja tästä saatte ostaa kirjaakin. Oikein paljon kiitoksia. Kiitos.